No niin, kohta jää pikku Rovijärvi taakse, eli tässä on vähän tämmönen laajempi osa. Semmonen pikku putous. Siitä toiselle puolelle ja siellä on sitten pikkujärvien ketju menee sinne. Ai, tässä on niinku täydellinen laskeutumispaikka, eiku rantautumispaikka. Ei niinku parempaa voisi toivoa. On vielä tämmönen pehmeä, että saa vetää kanootin vaikka ylös asti. No niin, seuraava siirtymä. Oi Samperi, haukkoja tuli. Justi oli hyppäämässä räftiin, että lähdin liikenteeseen, niin kuului haukaa ääntä ja sitten lensi tohon ihan 20 metrin päähän. Näkyy, että oli saalis suussa ja äkkiä sitten lintuobjektiivia vaihtamaan kameraan, niin sehän heti lähti, tai kerkesi jo ennen sitä lähtiä johonkin kauemmas, tuonne tunturin toiselle puolelle. Se olisi seuraava järvi sitten. Mä uskon, että jäähän sitten ehkä tohon seuraavalle. Tässä järvellä on pintukaloja. Ensimmäiset havainnot pitkään aikaa kaloista. Kiliteltiin kamera justiin tuolla, missä mun vaappu menee. Äsken pinto. Tässä jotain ötökkää pyörii pinnassa. No niin, ja justiin tässä on vähän hehkutellut, kun ei oo porukkaa näkynyt, niin tuollahan eessä jotain ihmisiä. Nyt oli jännä, kun haapaa kasvaa. Tommonen rykelmä tossa. Joo, tää oli yllättävän näppärä kikka keksee, kun pari tämmöstä joustolenksua, millä laittanut ton rinkan kiinni, niin välillä näissä rannoilla tuulee ihan hyvin. Ja näissä on nää karabiinihakat, mä laitoin vyöhön kiinni, niin mullakin monenmoista kamaa tuolla kyyvissä, niin siinä joutuu vähän yksitellen kamaa laittaa kyytiin ja ottaa pois. Kyllä lähtee. Joo, kyllä me johonkin tähän lähelle jäähän. Tässä on kolme pikkujärveä tässä aivan vierekkäin, niin johonkin näistä jäähän. Oli vähän niinku haaveissa, että olisi joku päivä pitänyt semmoisen välipäivän, niin näyttää, ettei semmoista nyt kerkiä, niin pidetään tämmönen puolivälipäivä. Keskitytään vähän enemmän kalastukseen ja valokuvailuun ja fiilistelyyn. Meillä vähän backcraftilla tässä ensimmäisellä ja käydään kahtoo tuo viereinen järvi ja toinen järvi, että mikä niistä miellyttäisi eniten. Tässä nyt ei oikein telttapaikkaa näyttäisi olevan, mutta eiköhän tässä jossain löydy. Joo, tässä nyt 3 järveä katsasti ja yhteen päädyin sitten. Mennään sinne. Tänne ajattelin leirin laittaa. En tiedä onko kalaa, mutta Samperi hieno paikka. Kala on sivuseikka sitten. Tässä justiin miettinyt, että onneksi en ole mikään kalastusvaellustubettaja. Olisi aika köyhää materiaalia siltä saralta.
En mä tiedä, kyllä mä niinku omasta mielestäni osaan kalastaa ja on kaloja saanut, mutta ei täällä vaan, ei käy syönti. Eikä tässä nyt ketään, eilen ne pojat sai naapurileiristä niin yhden pikkuraudun, mutta muuten, ja yksi sai yhden ahavenen, yksi äijä, mutta muuten en oo kuullut mitään. No niin, sen kun pääsi sanomasta, niin komia ahave siellä. Joo, ei tullut ylös asti, kun ei ollut haavia tossa noin, niin pääsi sitten rannassa irti, mutta ei tuo nyt niin haittaa. Onneksi ei ollut mikään punalihainen, niin olisi harmittanut vähän enemmän. Kyllä mä uskon, että me tästä joku ahavenen körmy napataan vielä. Mutta mahtavaa tietää, että tässä nyt jotain kalaa sentään on. Vaikka ei nyt nuo ahavenet jotenkin hirveästi lämmitä, kun olisi raudut ja taimenet ja harjukset mielessä, mutta katsotaan. Joo, pikkumelonnat tässä näin ja lottoa heitelle ja vedelle. Katsotaan, tulisiko mitään. Mikä tuo? Onko se piekana vai? Se kuulostaa vähän joltain nisäkkäältä. No niin, lähetäpä pikku iltareippailulle. Ajattelin tolle nyppylälle kahtoa, miten sinne olisi kiivet ja mitä näkyy. Kyllä se on vaan korkealta hieno kahto maisemia. Nyt tilanne vaatii kyllä pienet sille. Nyt voisi lähteä leiriin ja vähän koittaa pikkusen vielä kalaa ja vaikka ei kalaa tuukkaan, niin laittaa nuotio ja fiilistellä. Joo, eipä tullut kalaa. Yksi tärppi siinä oli, mutta ei se kyllä kiinni jäänyt.
Kyllä se rupeaa päivä olemaan pulukas. Kivasti tyynty kyllä, mutta pitkä päivä takana ja huomenna uusi päivä. No niin, se on lämmin päivä tulossa. Täällä teltassa jo rupeaa olemaan aika helle. Availin tuossa oveet, niin sai sitten vähän jatkaa vielä unia. Mutta ei siinä. Aamiaiset naamaa ja pakataan leiriä. Lähdetään siirtymään sitten Äälisjärveä kohti. No niin, vesillä taas. Onneksi tuuli on myötänä kerrankin. Aivan samperin mahtavaa hommaa melo kyllä. Täällä on niin kuuma, että pikku siirtymäsäkin meinasi. Hiki tulla, niin kelepaa tämmönen lepponen melonta. Joo, sitä ollaan pikku Rovijärven puolella taas. Melotaan vähän matkaa tonne päin ja sitten noustaan tonne Äälisselälle ja kohti Äälisjärveä. Vaappukin olisi veossa, niin ei olisi muuta kuin kalaa ootellessa vaan. Kaloja pintoon. Ötökkää pinnassa. Saa nähdä kelepaskohan vaappu. Tuskinpa. Varmaan jotain minisinttejä. Niitä paljon näkynyt kyllä, mutta isoimmista ei tietoa. Joo, siihen jos rantautuisi ja lähtisi siitä nouseen sitten. No niin, tuossa tuli huoltotauko piettyä. Löytyi varjonen paikkakin tästä rinteestä ja eka kertaa oikein hyttysekin vähän meinas kiusata. Mutta joo, sinne lähdetään Kapuaan. On niinku kartan mukaan 2 kilsaa kohteeseen. Eikä tässä nyt aivan mahdottomasti nousua, mutta uskon, että ihan tarpeeksi. Joo, täällä päällä on ihan mukava tallustaa, niin kuin arvata saattakin. No niin, tässä on ennen Äälisjärveä tämmönen pikkujärvi. Laitetaan räftiin ilmat ja lähdetään melomaan. Tää yhdistyy sitten Äälisjärveen. Joo, taas luulin, että on raftissa reikä. Tuossa pisti sen veteen ja se oli vaan niinku puoliksi veessä. Mä aina ootan, että se kylmenee. Jos vesi on kylmempää, niin se häviää. Pienenee se ilmamäärä siellä sitten ja se vähän lussahtaa. Niin annoin se olla puoliksi veessä ja puhaltelin siihen ilmaa pinkeeksi ja sitten laitoin kokonaan veteen ja pakkaili siinä ja lähdin liikenteeseen. Sitten mä ajattelin, jumalauta, että kun on vähän ilmat vähentynyt täältä näin, niin se ei ollut kerennyt kylmentyä niin hyvin.
Ja nyt on varsinkin niin iso kontrasti, kauhea helle ja kylmää tää vesi, niin se sen teki. Ainakin tuntuu, että ilmat pysyy. Siellä kuule hämöttää Äälisjärvi. No niin, nyt sitten meloskellaan ja veillään vaappua taas ja etsitään joku kiva leiripaikka jostain. Vähän vaan kova keli täällä, kun arska paistaa ja lämmintä. Pitää koittaa ehkä laittaa semmoseen paikkaan, missä joku rinne vähän varjostaisi sitten jo loppuillasta. Saapas nähdä, että mistä sitä telttapaikan löytäisi. Ei mitään hääviä maastoa siihen. Meinasin olla jo aika skeptinen leiripaikan suhteen, mutta sitten tuli tämmösen kielekkeen varjoa. Ajattelin, että pienpäs tässä paussi, että vähän auringolta suojaa ja välipalaa. Niin tästä löytyy ihan kiva. Tuohon saa hyvin teltan pystyyn. Joo, se on aika yksitoikkoista meloa tämmöstä isoa pitkää järveä, kun tuntuu, ettei maisema vaihu mihinkään. Eikä oikein etene mihinkään. Mitähän on tää nyt ainakin joku 4-5 kilsaa pitkä. Niin. Mutta joo, tässä on hyvä. Vähän välipalaa, että se oli hyvä ranta käydä uimassa. Niin tulee freessi olo kuule. Joo, melko hulppeet maisemat on leiristä. Heti rupes vähän tuulemaan. Tarkastin kyllä 3 sääennusteet, että ei pitäisi olla mitään kovia tuulia luvattu. Täällähän se voi olla vähän kovempi tuuli, mitä on luvattu, mutta en ole ihan varma, että kuinka myrskyn kestävä tää teltta on. Laitoin sitten kaikki mahdolliset narut kiinni, että jos nyt sattuu oikein jotain kovaa tuulta. Piekana lentelee ja huutelee. No joo, tuli sinne käytyä uimassa ja nyt on syöty ja jälkkäri, cappuccinot ja vähän vaikka suklaata täältä näin, niin sitten voisi lähteä iltakalalle. Mut sitä tuossa rupesin jo miettimään tuossa yksi päivä, että jos mä täältä Äälisjärveltä saan raudun, niin miten mä se oikein valmistan, kun mulla ei joku kattila mukana ja täällä on aika vähän kyllä puuta täällä Ylängöllä. Kaikki mahdolliset on varmasti jo poltettu, mitä irtoaa. Joo, ajattelin, että kai se vaikka vähän pikkusen keittäisi ja suolaishyviä vetäisi pussimuusinkaan.
äsken kahtelin, että tuolla kaukana sataa, että ei mitään hätää, että tuuli menee sinne päin. Mutta jostain kumman syystä se tuuli kääntyi nyt niinku tänne päin. Rupeaa hyttysiä olemaan vähän jopa haitoksasti. Joo, ei mitään hajuakaan kaloista siiman päässä. Aikaisemmin niitä tossa kun oli tyynempää hetken, niin silloin kun meloin, niin pinto pari jo sai. Mutta se on tämmöstä tää kalastus nyt tällä reissulla. Joo, ilta palaa ja vähän äänikirjaa, niin saa kunnon unet ehkä. Se pitäisi huomenna olla aika lämmintä ja aurinko paistaa, niin voi tulla aikainen herätys sitten. No niin, huomenta. Tässä oli vähän kaksijakoiset aamutunnelmat. Ensinnäkin yöllä rupesi jo aurinko porottaa, niin piti vähän teltaa ovia aukoa. Ja aamulla heräsi, oli komiaa auringonpaistetta. Ja tässä teltassa laiskasti loikoin, niin yllätti, että mikä sääni tuolla kuuluu. Ukkonen jyrisee. Joo, ei sen onneksi ihan pari kertaa kuuluvaa jyrinä tässä näin. Ja sen verran nettiin pääsi kahtomaan, että se tämmönen pikku sadealue tästä ohi pyyhkäsee. Ei oo mikään hirviä kuuro. Tuolla jossain etelämpänä vähän isompi kuuro ja salamoita vähän enempi ja se on tulossa tänne päin. Siihen menee varmaan 2-3 tuntia ehkä, jos nyt tulee tähän, mutta tuli tossa äkkiä kamat laitettua kasaan ja vetää aamupala ja tämä tihu tästä loppuun, niin lähdetään pois tätä tunturista. No niin, lähetty Kapuaan ja taakse jää Äälisjärvi. Nousin niin nopeeta, että meni toinen korvalukko. No niin, nyt sitten nousun puolesta helpottaa. Jaa, tuolla toisessa päässä olisi ollut kyllä, näyttäisi, että paremmin valittavaa telttapaikkojen suhteen, mutta ei mitään, loistava tuokin. Vaan liian pitkä järvi, ettei tullut mentyä loppuun. No niin, kelepaa täällä nyt tallustella ennen kuin lähdetään sitten laskee. No niin, nyt ollaan Äälispään huipulla. Huhhuh. Onpas makiat maisemat. Ja siellä pikkuporo ja isompi poro. Aika montakin poroa nähtävästi. Huhhuh, näkee niinku joka suuntaan. Kyllä. Harmiko ei oikein kauaksi aikaa vihti jäähän maisemia ihailleen, kun pientä ukkosen uhkaa. Joo, pikkusen tuli kiire pois, kun tuolta vähän matkan päästä menee sadekuuro ohi tai jonkun sortin ukkosrintama, niin äkkiä alemmas tunturista. No, tässä jo metsä häämöttää, niin joo, vaikka se ohi menee tuo kuuro, niin sitä ei kumminkaan tiedä, se voi hiki menee siliin. Niin salama iskee kumminkin useamman kilsan päähän. Tämäpä rupesi kirvelemään. Noin.
No joo, sanotaanko, että vauhtikestävyys reenistä on ollut nyt hyötyä. Jaksaa hyvin sykkiä. No niin, kiva vähän ottaa kompassisuuntaakin. Täällä on vähän. Tultiin tänne mehtään, niin ei oikein näe niin hyvin. Nyt rupesi kyllä löytyy niin paljon ötökkää, että ohovipurkki on kyllä aika lähtövalmiina kohta. No niin, osuin kohille ja ukkonen vähän jytisee ja osuu sadekuurokin kohille. Ajattelin, että ei se kastele. Eka ripotteli vaan pikkosen. Sitähän kastuu hiestäkin enemmän, mutta nyt on läpimärkä. Mutta ei se mitään. Vähän ikävä tää ukkosen jytinä tässä vaan. Mutta joo, nyt ollaan metsäisemmällä alueella, niin ehkä se salama meihin osuu. No joo, ja seuraavalla järvelle saavuttu. Eli se edellinen oli ylempi Aittajärvi ja tää on alempi Aittajärvi. Oho, on ollut kyllä henkisesti ja fyysisesti raskasta matkantekoa. Melkein koko ajan satoo vettä ja sitten vähän ukkosen uhkaa tossa noin. Rankkaa maastoa, märkiä kiviä ja vähän suopätkää. Ja mutta nyt loppu kävely. Me jäähän tähän leiriin tai sitten melotaan tästä ja seuraava järvi on sitten aika lähellä siinä, niin katsotaan. Pidetään nyt vähän paussia ja syyä, niin eiköhän se tästä setviydy. Joo, tämmösen tilapäismajoituksen pistin tähän näin. Saa olla hyttysiltä rauhassa ja että kun oli mehevä vähän makoilla tässä ja syyä ja kahvit ja jälkkärit päälle, niin nyt taas jaksaa. Teimme tähän yötä jäädä kyllä, että pistetään tähän tässä räftiin ilmat ja lähdetään meloskeleen tonne järveen. Ei järven päähän, vaan tämän järven päähän ja siitä seuraavalle järvelle, niin sinne sitten yötä. Se saattoi vielä olla, että ehkä jotain sadekuuroja tulee, niin voi tähän sitten heittää vaan ulkoteltan päälle, jos siltä näyttää. Mutta voisi vähän aikaa kalastaa, tuossa on kivasti kalat pintoon, niin kahtoo, jos tähän nyt viimein saisi kalaa. Mutta nämä ötökät on kyllä vähän hanurista, kun tässä on ollut mahtava alkumatka, kun saan olla ilman niitä. No niin, vesillä ollaan. Vaappuveossa. Vähän on synkeitä pilviä, mutta niin on tuossa ollut jo pitemmän aikaa, eikä ne ole vielä satanut ainakaan. Ei muuta kuin liikenteeseen tässä koko päivän aikaa. Joo, sadehousut mulla jalassa ja sadetakin saan tosta äkkiä päälle, niin ei haittaa pikkusateet, mutta ruvetaan meloon. No niin, sehän rupesi satamaan tietenkin. No, näyttää, ettei se nyt kauan sajaa ja sadetakki päällä jo. Niin. Semmosta. Joo, sanotaanko, että ei kyllä kovin montaa rantautumispaikkaa varmaan olisi tältä laajalta löytynyt. Tähän sitten pääsi tämmöiselle kiveelle. Sinnekin jatkuu vaan kivikkoa. Ja monessa paikkaa vielä rannassa on tommosia ärsyttäviä teräviä kiviä. Sieltä voi vielä pikkukuuro tulla ennen kuin ollaan leirissä. No niin, tässä on jo hyvä ranta sitten lähtien. Ja tästä lähti yksi kala niin kuin haukirannasta. Mä en tiedä näkyykö, mutta tuossa noin pikkuhauki. Se on jännä, että ei ole vielä haukea edes tullut. Yleensä joku semmonen kiusaa. Mä veikkaan, että tänään vaikka vois hauki viiä vieheen, jos ei ylös asti tuu. Jaa, saapa nähdä. Mahutaanko? Kaiken näköistä kiveä ja heinää näyttäisi olevan.
ennen kuin alkaa kunnolla järvi. Joo, se näytti aluksi hyvältä. Sitten oli jo melkein päässyt tuon, missä näkyy nuo kaikki pintahommelit, niin sitten oli vielä matalaa. Aika paljon kiviä, mutta pääsi silleen vähän puikkelehti. Ei nyt pahasti raapassu onneksi, mutta useampi kivi silleen pikkusen silleen. Joo. Toistaiseksi on ilmat vielä. Joo, nyt vaan leiripaikan ehtiminen siihen yöksi. No onneksi täällä syveni. Mä ajattelin, että tää on tosi matala järvi, ettei täällä jaksaako edes kalastaakaan. Eiköhän me täältä hauki napaat. No niin, nyt on kalaa kuule kiinni. Tiedä yhtään mikä. Aika kiukkuseuloinen. Sanoisin, että ei välttämättä ole hauki. Tai sitten on. Joo, kyllä sinne vähän väsähti. Katsotaan. Ankara hauki. Ei samperi. Ei samperi tämmöstä mä kyllä asun. No joo, mäpä lopettelen. Jes, sain vapautettua. Eihän noin iso olisi mahtunut mun haaviinkaan. Viimeiseksi molautukseksi vielä kastelin. Voi voi. Se on aina tämän räftinkaan vähän pientä säätöä. Jos oikein tommonen, tai no on se oikeastaan kalaa kuin kalaa, niin mikäs lintu siellä huutaa? Joo, niin vähän semmoista aina. Tuuli vie johonkin ja kalaa sekoilee ja ei sitä vihtis tänne veneeseen, no ei tänne se mahtuisikaan tuonne hauki. No, jos ei nyt vetä vaappua, vetää vaan tonne rantaan ja vettäkin taas satelee. Pakko se oli uudestaan laittaa pyyntiin, kun täällä pintoo aika paljon kalaa. Kiva pikkujärvi. Siellä näkyy vähän tunturihuippuakin takana. No niin, tämmöiseen paikkaan jos leirin laittaisi. Kauheasti piekanat tuossa äänessä ja tässä vähän leiriympärystä kahteli parasta telttapaikkaa. Niin yhtäkkiä 30 metrin päästä lentää piekana joku nisäkäs kynsissä. Oli kyllä säväyttävä näkö. Varmaan poikaset tuolla huutelee nälääkäänsä. Hyttysiä on kyllä ihan liikaa. Jos sen oo kerinyt mainita jo. Joutunut vähän ohoviakin laitella. No niin, viimein leiri paikallaan ja pystyssä, mitä nyt lieneekään. Ollut pitkä päivä kyllä. Rankka. Nyt ei varmaan jaksa mitään kummempia hommailla enää. Pötkötellä vähän aikaa teltassa ja syyä ja ehkä pienet ryypyt ottaa. Joo, nyt voitais vähän kahtella karttaa. Nyt
Nyt en kyllä enää muista, että missä me kahteltiin viimeksi, mutta oisko ollut jossain tuolla Pikkurovijärvellä. Mehän oltiin niinku tuossa yötä ja sitten käytiin täällä päin. Varmaan tuossa järvellä oltiin yötä ja sitten lähdettiin sieltä takaisinpäin ja tästä samasta paikkaa, mistä oltiin yötä, niin kiivettiin sitten tänne tunturiin ja tultiin tuohon Äälisjärven päähän. Siitä sitten melottiin ja tultiin Äälisjärvelle ja melottiin tuohon Jyrkänteen kohdalle ja siinä oltiin yötä. Tänään sitten noustiin siitä ylös ja tänne Äälisselän kautta ja sitten äkkiä ukkosta pakoon näille paikkeille. Siitä sitten otin kompassisuunnan ja vein tohon. Osui just nappiin ja siitä sitten kompassisuunnalla taas tohon keskimmäiselle Aittajärvelle. Ja siinä piettiin sitten vähän pitempää paussia ja sitten backrafti alle ja veettiin tuohon noin. Ja sitten tuohon Keinojärvelle ja nyt ollaan tuolla yötä. Joo, ja tarkoituksena sitten olisi, tuossa menee tommonen polku, niin sitä pitkin tonne järvenpäähän kahtomaan. Järvenpään pihapiiriä sitten miltä näyttää. Ja sitten mahdollisesti jonnekin tälle alueelle vielä viimeiseksi yöksi sitten. Siitä on sitten nätti takaisin tonne Semekurtalle. Joo, tuo harmittaa vähän, kun oli ukkosta tossa noin. Niin olisi ollut hieno vetää tuolla Ylänkö-alueella. Se oli kyllä niin samperi hienoa kyllä. Siitä olisi voinut Äälispäältä vetää siihen Kallo päälle. Ja siitä olisi ollut sitten lyhyt laskettelu noihin Aittajärville sitten. Mutta ei se mitään. Tässä jo karttaa kahtelee innoissa tulevia vuosia aatelle, että mihin kaikkeen. Tää on niin koko Vätsäri-Kessi-alue jotenkin niin hieno kartalta. Ja nyt kun on täällä päässyt pikkusen näkemään minkä näköistä on, niin todennäköisesti tulevina vuosina on kans backrafti-seikkailua luvassa tänne päin. Mutta ehkä vähän syrjäisemmille alueille. Kyllä tuo Rovijärvi, Tuulijärvi-akseli ainakin on nähty jo. Tänään muuten on ollut eka päivä, kun en ole nähnyt yhtään ihmistä. Eilen näin 3 ihmistä siinä ennen kuin lähdin kipuamaan tonne Äälisjärvelle päin. Aika myöhään tuli nukuttua, mutta nyt on viimein aamusekoilut hoidettu ja lähdetään käppäilemään kohti Suolisjärveä. Katsotaan mihin päin siellä päätyy sitten, mutta ei muuta kuin matkaa. Joo, tulipas kivat hiekkakenturat. Tästä jostain pitäisi lähteä polku sinne Suolisjärvelle päin. Joo, kivan näköistä täällä. Tuommoista kallioa ja kivikkoa ja pikkulampareita. Mutta joo, ei oo siis niin paha kivikko, että kävelyä haittaisi. No niin, löytyi polku.
Vieressä menee tommonen mönkkäriuraakin. Varmaan samoja reittejä menee. Vähän kuumaa keli. Hyttyset kiusaa ja tämmöstä. No joo, saa tässä tosiaan vähän joissakin kohtaa olla tarkkana. Tuossa vähän risteili jotain polkuja ja mönkiä uria ja sitten kadotin polun, mutta taitaa mennä nyt tässä sitten. Joo, todella kaunis pätkä. Tykkään kyllä, yksi hienoimmista, vaikka ei täällä päin oikein rumia paikkoja tullutkaan vastaan. Joo, tää on vaan niin hieno, kun täällä on oikeesti tommosia monta sataa vuotta vanhoja mäntyjä ja keloja ja kaatuneita keloja. Ja ei nyt kumminkaan ole keloja luonnosta. Nehän on nytkin hyvin menee. Yksi polku tuonne, yksi tuonne, yksi tonne. Tuolta tulee. Tiedän näistä oikein, että mitä polkuja nämä on. Onhan täällä paljon kuljettu kyllä. Iät ja ajat ja porot tekee polkuja, mutta tuo taitaa olla meidän, kun nuo yhdistyy nuo 12 noin. No niin, siellä häämöttää. No niin. Täällä on tämmönen erikoisuus, kun ainakin Vätsäri ainut lehtikuusi. Jaa, joku tanssikengät jäänyt tänne. Joo, siinä on jotain rakennuksen raunioita. Joo, eli tämähän on silleen historiallinen paikka. Ennen vanhaan tää on ollut semmonen, muistaakseni semmonen risteyskohta, kun kauppaa käyty etelä- ja pohjoiseen ja ties minkä välillä. Tuonne Jäämereltä päin ja muualta Suomesta päin. Niin tässä on ollut sitten aikoinaan jopa majataloa, että täällä on kauppaa käyty ja saanut sitten yöpyä. Ja tästä on venekyytejäkin sitten ollut Inaarille päin. Onpas kyllä ötökkää. Siinä olisi Suolisjärvi sitten. Laitetaan räftiin ilmat ja heilahdetaan tonne toiselle puolelle. Ajattelin, että jos menisi semmoisen kuin Pikkukantapääjärvi. Siitä on sitten ihan kohtuumatka huomenna autolle päin. Takas sivistyksen pariin. Joo, sitten pikku kävelysiirtymä. Vanha Laho Veneettiekin menee tässä. No niin, täällä Pikkukantapääjärvellä nyt melotaan. Ihan tämmönen kiva pikkujärvi. Vois mennä jonnekin vaikka tonne niin. Jaha, nyt on kalakin. Ei kun pohoja. Joo, pohoja. Tässä onkin sitten tekemistä, kun vasta tuulee meloo. Onneksi ei nyt ole vankempi. Jossain kiveessä kiinni. Välillä meloo, välillä kelaa.
Niin, olin sanomassa, että vois tonne jonnekin kivaan niemeen mennä. Vaikka tonne Itäniemeen. Lähettiinkin seuraavalle järvelle. Tuli aika matala ja kivikkoinen. Niin katsotaan mitä seuraavassa paikassa näkyy. No niin, kohta viimein hämöttää. Seuraava leiri varmaan. Ei Samperi, siellä on joku. Ei, mutta sehän on tutun näköinen kaveri. Onko tuo se Havuja Outdoors? Mitä sä täällä teet? No niin, ei mitään, hauska tavata. Terve. Joo, ei ollut ihan sattuma, että tätä Joninkaan kohattiin, että oltiin treffit sovittu. Itellä tässä loppusuoralla ja Joni on alkusuoralla lähdössä Vätsäriin vaeltaa. Jos ei ole kanava tuttu, niin ottakaa Havuja Outdoors seurantaa tai tilaukseen, pistetään tuohon linkkiä. Joo, eli tultiin tähän Kantapääjärvelle. Oikein mukava telttapaikka löytyi tästä tämmösen harjun päältä. Ja kalastellaan tässä ilta ja jutellaan. Varmasti löytyy yhteistä jutuaihetta, että ei olla ennen tavattukaan, mutta harrastukset on aika samansuuntaiset. No niin, Joni töräytti meille oikein pannusumpit. Ottaisin pienet sille, mutta on vähän liian kuumaa vielä. Joo, semmonen hauki. Päästetään takaisin. Joo, tässä on vähän koiteltu kalastella. Ja koitetaan. Ois se kiva nyt saada viimeiseksi illaksi joku harjus tohon nuotiolle paistuu. Haukea ei jotenkin jaksa syödä. Täällä päin. Kyllä mä kotipuolessa kyllä haukeakin syön. Se on hyvä kala, kun osaa laittaa vaan. Joo, tuli siinä vähän kalasteltua ja tulisteltua Joninkaan ja rupeaa ilta painaa päälle. Viimeinen yö sitten teltassa. Huomenna jos pääsis johonkin kovaan sänkyyn. Eli huomenna tarkoitus tästä Kantapääjärven yli ja sitten Sollumusjärvi, Sollumuslompolo. Siitä sitten pari kilsaa kävellä Semekurtalle ja ollaan autolla. Kyllä tässä kovasti on jo aatokset tuolla sivistyksessä. Mitä sitä söisi ja sauna ja tämmöiset. Kyllä te tiedätte. No niin, viimeiseen aamuun herätty. Muutama sääskenkaan. Varmaan 100 päin täällä teltan sisäkatossa. Joo, kyllä se kaikesta huomaa, että siviiliä tai sivistystä oottelee siis mies kovasti, kun virkeänä täällä ennen 8 aamutoimiseen. Tuli kyllä tosiaan nukaahettuakin aikaisin. Joo, kamat vaan kasaan ja melonta hommi. Ihan ok. Kelit meloa.
No joo, se olisi mulla kamaat pakattuna. Lähden tässä kotimatkaa taittamaan ja Joni lähtee tonne kohti Äälisselkää viettelee 40. Johonkin sinne päin olisi tarkoitus lähteä. Katsotaan mihin se levitään. No joo, mutta ei mitään. Oli kyllä kiva tutustua ja kyllä palataan asiaan varmasti. Oli kyllä mukava törmää. Joo. Ei mukavaa loppumatkaa. Kiitoksia videoita ootellessa. Sama homma. No niin, morjens. No niin, pikku siirtymä tässä järvien välillä. Sollumusjärvi on seuraavaksi sitten. Oli tässä tämmönen minilätäkkö ennen Sollumusjärveä. Nyt onneksi tuulet kääntyi niin, että myötästä pitäisi olla koko loppu. Hyvin menee. Pari kilsaa kävelyä ja pari melomista. Siinä on Sollumusjärvi. Tää on se vielä pitempi, se jatkuu tuolta tonne päin aika paljon. Meidän pitäisi tonne vastarannalle päästä johonkin vaan. No niin, se oli viimeinen melontaosuus. Nyt vielä pari kilsaa käppäilyä tuohon. No joo, eikä et siinä. Ei tässä jaksa enää kuvailla sen verran tuolla. Mielet pyörii tuolla sivistyksen parissa ja on tässä nyt reilun viikon aikana kerinyt kuvaillakin. Aivan huippureissu. Kalaa olisi saanut kyllä tulla enemmän, mutta muuten hommat meni kyllä hienosti, vaikka pari muuttujaa oli matkassa, mutta aina näistä oppii ja innolla suunnittelee hienompia seikkailuja sitten taas. Tai eikä et siinä, palataan asiaan. Mä lähden pizzalle ja saunaan ja johonkin kovaan sänkyyn nukkumaan. Morjens! Se tunne, kun luulet, että on helppo 2 kilsaa polkua vaan autolle, niin sitten harhaile tuolla etit polkuja, kun menee vähän huonoja polkuja ja välillä näyttää, ettei polkua ollenkaan. Ja sitten tulee yllättävää vesistöylitystä ja vettä vielä rupee sataa ja semmoista. No, jospa nyt olisi sitten easy loppumatka. Äskeiseen vielä lisättävää, että sitten kun vielä on Samperin kuuma ja hötökkää pörrää kauheasti. No niin, nyt päästiin sitten vähän vankemmalle polulle, mikä varmasti vie loppuun asti. Ja vielä lisäyksenä edelliseen, niin hienoa kun täällä haavi roikkuu täällä takana, niin se on välillä jossain puussa tai oksassa kiinni. Melat ja virveli sitten jossain oksissa. Tää on tää muuten ihan mukava harrastus kyllä. 5 kiloa kameravehkeitä ja 5 kiloa backcraftin-vehkeitä ja kalavehkeitä. Joo, se on jännä. Meillä päin tulisi tämmönen kiviikko, niin sitä ihailisi, että oi että kun ihan rakkakiviikko. Täällä sitä vaan kahtosti. Jaha, taas tämmönen. Taas kiviikko. No niin nähty.